Tänään me tehdään pitkästä aikaa panoin video Pablon ja Mandin kanssa. Mulla on nyt itse Stockmannilla. Ja niinhän siinä kävi, että nyt... Ja mä hommasin, että mä oon... mä olen täysin simp. Mä pistän mun koirat tänään vähän siivoilee ja tätä toimistoa tossa. Hyvä, just noin. Hienosti. Nimittäin mun isä on innostunut. Aina kun mä oon käynyt siellä tässä viimeisten vuosien aikana, sillä aina siellä on pehkeet esillä ja se aina tekee jotain. Se on vaan sen juttu. Se on innostunut kaikenlaista ja mäkin on saanut itse häneltä pienen pahaa.